Oppitunti 1. Kokkaaminen kotona. Rakastan ruoanlaittoa kotona tuoreista aineksista, se saa aterian aina tuntumaan erikoiselta. Se kuulostaa upealta. Tuoreet raaka-aineet eivät vain maistu paremmilta, vaan ovat myös terveellisempiä. Täysin. Nautin vierailemisesta paikallisilla markkinoilla poimiakseni sesongin tuotteita ruokiani varten. Se on hieno idea. Paikallisten viljelijöiden tukeminen ja tuoreimpien raaka-aineiden hankkiminen on niin palkitsevaa. Kyllä. Lisäksi tuoreista raaka-aineista ruoanlaitto antaa minulle mahdollisuuden kokeilla makuja ja tekniikoita. Rakastan sitä. Ruoanlaitto voi olla niin luova kanava, ja on aina hauskaa kokeilla uusia reseptejä. Varmasti. Tiesitkö, että runsaan veden juominen ruoanlaiton aikana on myös tärkeää? Kyllä. Nesteytys auttaa pitämään energiasi yllä, varsinkin kun olet kiireinen keittiössä. Täsmälleen. Suunnitellaan yhdessä ruoanlaittopäivä. Olisi hauskaa jakaa reseptejä ja ideoita. Oppitunti 2. Matkaan valmistautuminen. Hienoa. Olemme jonossa seuraavana. Onko sinulla passit käsillä? Kyllä, teen. Varmistin, että säilytän ne helposti saatavilla olevassa paikassa matkaamme varten. Se on täydellinen. Kaiken järjestäminen auttaa meitä selviämään sisäänkirjautumisprosessista. Täysin. Tunnen oloni aina rennommaksi, kun tiedän, että minulla on kaikki välttämättömät valmiina. Varmasti. Pienet yksityiskohdat voivat tehdä matkustamisesta paljon sujuvampaa. Kyllä. Älä myöskään unohda tarkistaa, tarvitsemmeko lisäasiakirjoja tai lippuja. Hyvä pointti. Käyn tarkistuslistan nopeasti läpi varmistaakseni, että meillä on kaikki mitä tarvitsemme. Hieno idea. Kun kaikki on valmista, voimme keskittyä nauttimaan tulevasta matkasta. Täsmälleen. Olen innoissani seikkailustamme enkä malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin paikkoihin yhdessä. Oppitunti 3. Yksin matkustavat. Olen kuullut tarinoita yksin matkustajista, ja ne korostavat usein heidän uskomattomia kokemuksiaan. Kyllä, yksin matkustaminen voi olla sekä vapauttavaa että valaisevaa, se mahdollistaa itsensä löytämisen ja henkilökohtaisen kasvun. Täsmälleen. Uskon, että yksin matkustavat löytävät usein syvemmän yhteyden paikkoihin, joissa he vierailevat. Täysin. On kiehtovaa, kuinka yksin oleminen voi johtaa odottamattomiin ystävyyssuhteisiin ja seikkailuihin. Kyllä. Ihailen niitä, jotka ovat tarpeeksi rohkeita tutkimaan maailmaa yksin, se vaatii paljon rohkeutta. Olen samaa mieltä. Oletko koskaan ajatellut lähteä yksin matkalle? Minulla on. Minusta se olisi mahtava kokemus, mutta olen myös hieman epäröivä. Se on ymmärrettävää. Se voi olla pelottavaa, mutta se on myös mahdollisuus astua pois mukavuusalueeltasi. Kyllä. Ehkä jonain päivänä uskallan ja lähden yksin seikkailuun. Oppitunti 4. Ostosvinkkejä. Se on hyvä sopimus. Onko vinkkejä minulle? Ehdottomasti. Suosittelen tekemään luettelon etukäteen ja pitämään siitä kiinni. Se auttaa pitämään keskittymisen. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Se estää impulssiostot ja pitää budjettisi kurissa. Täsmälleen. Lisäksi se säästää aikaasi ostoksilla,
koska tiedät tarkalleen mitä tarvitset. Rakastan sitä ideaa. Järjestän listani osioiden mukaan, jotta kaupankäynti on helpompaa. Se on hieno taktiikka. Se auttaa virtaviivaistamaan ostoksia ja minimoimaan peruuttamisen. Varmasti. Pidän myös silmällä alennuksia ja alennuksia ennen lähtöä. Kyllä. On aina hyvä idea suunnitella etukäteen ja ottaa kaikki irti budjetistasi. Lähden nyt innolla ostoksille. Tuntuu hienolta, että on olemassa vankka suunnitelma. Oppitunti 5. Makuasetukset. Pidän mieluummin miedoista makuista, ne ovat usein nautinnollisempia minulle. Se on mielenkiintoista. Jokaisella on erilaiset makuelämykset, ja on tärkeää löytää se, mistä pidät. Täsmälleen. Arvostan miedompien ruokien hienouksia enemmän kuin liian mausteisia. Kyllä. Miedommaat maut voivat todella korostaa raaka-aineiden tuoreutta ja tasapainottaa erilaisia makuja. Mielestäni on myös mukavaa kokeilla yrttejä ja mausteita, jotka parantavat makuja ilman, että ne ylivoimaisiksi. Täysin. Tuoreiden yrttien käyttäminen voi lisätä ruokaan niin paljon tekemättä siitä liian voimakasta. Varmasti. Mikä on suosikkitapasi sisällyttää mietoja makuja ruoanlaittoon? Rakastan ruokia sitruunalla ja yrteillä, ne lisäävät kirkkautta olematta kuitenkaan ylivoimaisia. Se kuulostaa herkulliselta. Jaetaan reseptejä, jotka keskittyvät noihin miedompiin makuihin ja nautitaan yhdessä ruoanlaitosta. Oppitunti 6. Kestävät startup-yritykset. Olen viime aikoina lukenut menestyneistä kestävistä startupeista, ja on kiehtovaa, kuinka ne muuttavat liiketoimintaympäristöä. Tämä on mielenkiintoinen aihe. Kestävät startup-yritykset eivät keskity pelkästään voittoon, vaan myös ottavat huomioon niiden vaikutuksen planeettaan. Täsmälleen. Aivoriihi-ideoiden, jotka edistävät sekä ympäristön että yhteiskunnan hyvää, on erittäin tärkeää juuri nyt. Kyllä. Minusta on hienoa, että monet yrittäjät asettavat kestävän kehityksen etusijalle liiketoimintamalleissaan. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä startuppeja, joita ihailet heidän kestävän kehityksen ponnisteluistaan? Kyllä minä. Ihailen todella yrityksiä, jotka käyttävät kierrätysmateriaaleja tai edistävät nollajätettä, he tekevät todellisen eron. Täysin. On innostavaa nähdä innovaation ja vastuullisuuden yhdistäminen. Voisimme jopa pohtia omia ideoitamme kestävästä startupista. Rakastan sitä ideaa. Mitä jos keskittyisimme ympäristöystävälliseen tuotteeseen, joka ratkaisee yleisen ongelman? Se kuulostaa täydelliseltä. Mietitään arjen haasteita ja kuinka voimme vastata niihin kestävästi. Oppitunti 7. Asumisratkaisut. Miten voimme tarjota kodin kaikille, kun väestö kasvaa, varsinkin kun amerikkalaisia on enemmän kuin kanadalaisia? Se on merkittävä haaste. Tarvitsemme innovatiivisia asumisratkaisuja, jotka vastaavat kasvavaan kysyntään. Täsmälleen. Mielestäni pitäisi keskittyä kohtuuhintaisiin asumisvaihtoehtoihin, jotka ovat kestäviä ja helppopääsyisiä. Kyllä. On ratkaisevan tärkeää luoda yhteisöjä, joissa jokaisella on turvallinen paikka asua tuloistaan riippumatta. Mitä mieltä olet pienistä kodeista mahdollisena ratkaisuna? Ne näyttävät saavan suosiota. Pienet kodit ovat loistava idea. Ne edistävät minimalismia
ja ne voidaan rakentaa nopeasti asuntopulan korjaamiseksi. Lisäksi niillä on pienempi ympäristöjalanjälki, mikä sopii yhteen kestävien elämänkäytäntöjen kanssa. Täysin. Meidän pitäisi tutkia enemmän tämän kaltaisia käsitteitä ja pohtia, kuinka ne voitaisiin toteuttaa laajemmassa mittakaavassa. Haluaisin sen. Jatkamme keskustelua siitä, kuinka voimme edistää näiden tärkeiden asioiden ratkaisemista. Oppitunti 8. Las Vegasin mahdollisuudet. Olen kuullut, että Las Vegasissa esiintyminen voi olla varsin tuottoisaa, varsinkin kun siellä on hyvä palkka. Se on totta. Las Vegasin yleisö on usein erittäin arvostava, joten se on loistava paikka viihdyttäjille. Täsmälleen. Mielestäni siellä vallitseva ilmapiiri todella lisää kokemusta sekä esiintyjistä että yleisöstä. Kyllä. Kaupungin jännitys voi luoda unohtumattomia hetkiä esitysten aikana. Oletko koskaan ajatellut esiintyä siellä? Minulla on. Olisi jännittävää olla osa tällaista eloisaa viihdemaailmaa. Ehdottomasti. Lisäksi monien esitysten ansiosta jokaiselle löytyy jotakin, mikä on loistava tilaisuus. Uskon, että lahjakkuuksien yhdistäminen oikeaan paikkaan voi johtaa upeisiin kokemuksiin taiteilijoille. Täysin. Jatketaan kiinnostuksen kohteidemme tutkimista ja katsotaan, voimmeko löytää tavan sisällyttää suorituskykyä elämäämme. Olen mukana. Olisi hauskaa tehdä yhteistyötä projektissa, joka esittelee luovuuttamme. Oppitunti 9. Kuvien ottaminen viitteeksi. Ehdottomasti. Otetaan myös kuvia siitä, mistä pidämme viitteeksi, se auttaa meitä muistamaan ajatuksemme myöhemmin. Se on upea idea. Visuaaliset viittaukset voivat todella herättää luovuutta ja inspiraatiota. Täsmälleen. Joskus kuvan näkeminen voi muistuttaa sinua tunteesta tai ideasta, jonka haluat vangita. Kyllä. Lisäksi se on loistava tapa dokumentoida matkaamme ja asioita, jotka resonoivat kanssamme. Mielestäni meidän pitäisi luoda kollaasi suosikkikuvistamme inspiroidaksemme projektejamme edelleen. Se kuulostaa hauskalta. Se voisi toimia visuaalisena tunnelmatauluna, mitä tahansa päätämme työstää. Kyllä. Pidämme puhelimemme käden ulottuvilla, jotta voimme ottaa kuvia aina, kun jokin osuu silmään. Täysin. En malta odottaa, että pääsen keräämään ideoita ja inspiraatioita yhdessä. Minä myös. Tämä on loistava tapa parantaa luovuuttamme ja yhteistyötämme. Oppitunti 10. Hätäpuhelutilanne. On huolestuttavaa kuulla, että he soittivat poliisille 30 hätäpuhelua, joista yksikään ei johtanut virallisiin syytteisiin tapahtumien jälkeen. Kyllä, se on aika huolestuttavaa. Se herättää kysymyksiä hätäapujärjestelmän tehokkuudesta. Täsmälleen. On tärkeää tutkia, miksi nämä puhelut eivät johtaneet konkreettisiin toimiin. Olen samaa mieltä. Kunkin puhelun taustan ymmärtäminen voi auttaa parantamaan tulevia vastauksia. Meidän tulee pohtia, kuinka tukea yksilöitä paremmin kriisitilanteissa, jotta tällaisten tapahtumien syntymistä voidaan ehkäistä. Kyllä. Resurssien ja tuen tarjoaminen voi auttaa lievittämään joitain ongelmia, jotka johtavat toistuviin puheluihin. Uskon, että yhteisön tiedotusohjelmilla voisi olla keskeinen rooli näiden huolenaiheiden ratkaisemisessa. Täysin.
Yhteistyö yhteisön kanssa voi lisätä luottamusta ja parantaa viestintää lainvalvontaviranomaisten kanssa. Jatketaan keskustelua siitä, kuinka voimme edistää myönteisiä muutoksia yhteisössämme. Oppitunti 11. Kokemuksia aineellisista asioista. Uskon, että on olennaista priorisoida kokemuksia aineellisten asioiden edelle. Ne luovat kestäviä muistoja. Olen täysin samaa mieltä. Kokemukset rikastuttavat elämäämme tavoilla, joilla omaisuus ei koskaan pysty. Täsmälleen. Matkustaminen, uusien ihmisten tapaaminen ja uusien toimintojen kokeileminen voivat muokata sitä, keitä olemme. Kyllä. Ja hostelleissa yöpymisen harkitseminen voi olla loistava tapa säästää rahaa samalla kun nautit näistä kokemuksista. Täysin. Hostellit tarjoavat usein mahdollisuuksia pitää yhteyttä matkatovereihin ja jakaa tarinoita. Lisäksi ne voivat sijaita parhailla alueilla, mikä helpottaa uusien paikkojen tutkimista. Mielestäni hostellien sosiaalinen puoli tuo niin paljon lisäarvoa matkakokemukseen. Ehdottomasti. Suunnitellaan matka, jossa voimme majoittua hostelleissa ja tavata uusia ystäviä matkan varrella. Olen innoissani. Uusien kohteiden tutkiminen ja yhteydenpito muiden kanssa on unohtumatonta. Oppitunti 12. Läheisten polkujen tutkiminen. Täysin. Lähistöllä on polku, jota olen halunnut tutkia jo jonkin aikaa. Se kuulostaa jännittävältä. Vaellus voi olla niin virkistävä tapa olla yhteydessä luontoon ja harrastaa liikuntaa. Täsmälleen. Rakastan tunnetta siitä, että olen puiden ja raikkaan ilman ympäröimänä, se on niin virkistävää. Kyllä. Lisäksi se on loistava tilaisuus ottaa kauniita kuvia ja ihailla maisemia. Luulen, että meidän pitäisi suunnitella päivä, jolloin vaeltaisimme tuon polun yhdessä, se olisi hauska seikkailu. Haluaisin sen. Pakkataan välipaloja ja tehdään siitä päivä. Hieno idea. Piknik-huipulla olisi täydellinen tapa nauttia ponnisteluistamme. Täysin. En malta odottaa nähdäkseni näkymiä ylhäältä, se kannattaa vaellusta. Odotan sitä innolla. Katsotaanpa sää ja valitaan hyvä päivä. Oppitunti 13. Stressitön matka. En voisi olla enempää samaa mieltä. Stressitön matka on välttämätön, jotta voimme nauttia kaikista suunnittelemistamme matkoista. Täysin. Tehdään tästä matkasta mahdollisimman sujuva valmistautumalla etukäteen. Kyllä. Suunnittelemalla kaikkea majoituksesta aktiviteetteihin auttaa meitä välttämään viime hetken stressiä. Täsmälleen. Meidän pitäisi myös luoda joustava matkasuunnitelma, jotta voimme mukautua, jos asiat muuttuvat. Pidän siitä ajatuksesta. Pieni joustavuus voi johtaa odottamattomiin seikkailuihin, joita emme ehkä olisi suunnitelleet. Ehdottomasti. Lisäksi sen avulla voimme rentoutua ja nauttia hetkestä ilman kiirettä. Mielestäni meidän pitäisi myös priorisoida itsehoitoa matkan aikana, jotta energia pysyy yllä. Täysin. Taukojen pitäminen ja seisokkeista nauttiminen ovat yhtä tärkeitä kuin nähtävyyksien katselu. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan tätä matkaa. Siitä tulee seikkailu, joka on täynnä iloa ja rentoutumista. Oppitunti 14. Harjoittelu tekee mestarin. Uskon, että harjoitus tekee mestarin. Mitä enemmän kehitämme taitojamme, sitä parempia meistä tulee. Täysin.
Johdonmukainen harjoittelu on avainasemassa kaiken hallitsemisessa, olipa kyseessä harrastus tai uusi työ. Kyllä. Olen yrittänyt kehittää ruoanlaittotaitojani ja minusta tuntuu, että paranen joka yrityksellä. Se on hienoa. Ruoanlaitto on niin palkitseva taito, ja keittiössä kokeileminen voi olla niin hauskaa. Täsmälleen. Mielestäni uusien reseptien kokeileminen on loistava tapa pitää asiat mielenkiintoisena. Ehdottomasti. Kannustetaan toisiamme harjoittamaan intohimojamme säännöllisesti. Haluaisin sen. Voimme jakaa vinkkejä ja juhlia edistymistämme yhdessä. Kyllä. On motivoivaa saada joku, joka kannustaa meitä parantaessamme. Odotan innolla kasvumatkaamme. Tehdään siitä nautinnollista ja täyttävää. Oppitunti 15. Sosiaalisten asioiden ymmärtäminen. On hälyttävää ajatella, että vangit olivat teknisesti kuolemantuomion alaisia, ei juurikaan huolehdittu niiden mukauttamisesta siihen aikaan. Kyllä, se on huolestuttava näkökohta oikeusjärjestelmässä, ja se herättää monia eettisiä kysymyksiä. Täsmälleen. Se, miten kohtelemme yksilöitä järjestelmässä, heijastelee koko yhteiskuntaamme. Täysin. On tärkeää keskustella kuntoutuksesta ja rangaistuksesta. Olen samaa mieltä. Kuntoutukseen keskittyminen voi johtaa parempiin tuloksiin kaikille asianosaisille. Kyllä. On tärkeää pohtia, kuinka toimintamme voivat vaikuttaa muiden elämään. Mielestäni meidän pitäisi edelleen lisätä tietoisuutta näistä asioista ja puolustaa muutosta. Ehdottomasti. Yhdessä voimme edistää myötätuntoisemman ja oikeudenmukaisemman yhteiskunnan luomista. Odotan innolla, että pääsen keskustelemaan tästä lisää ja tutkimaan tapoja vaikuttaa asiaan. Oppitunti 16. Huonekavereiden järjestelyt. Tarvitsen vähintään 2 makuuhuonetta, koska minulla on kämppis. Mikä on järkevää jakaa tilaa mukavasti? Täysin. Riittävä tila on hyvän elinympäristön ylläpitämisen edellytys. Lisäksi se mahdollistaa henkilökohtaisen tilan, mikä on tärkeää jonkun muun kanssa asuessa. Kyllä. Mielestäni on ratkaisevan tärkeää, että meillä on rajat ja kunnioitetaan toistensa yksityisyyttä. Täsmälleen. Vuokran jakaminen tekee siitä edullisemman meille molemmille, mikä on bonus. Ehdottomasti. Se on käytännöllinen lähestymistapa, joka hyödyttää kaikkia asianosaisia. Olen innoissani löytäessäni paikan, joka sopii sekä tarpeisiimme että mieltymyksiimme. Minä myös. Aloitetaan vaihtoehtojen tarkastelu ja tehdään lista siitä, mitä haluamme uuteen kotiin. Hieno idea. En malta odottaa nähdäkseni, mitä löydämme yhdessä. Oppitunti 17. Ostosvalinnat. Sinun tulisi myös kokeilla selaamista verkossa. Monissa kaupoissa on laaja valikoima vaihtoehtoja. Se on hieno ehdotus. Verkkokaupan tekeminen voi olla niin kätevää, varsinkin kun etsit jotain erityistä. Täsmälleen. Lisäksi voit helposti vertailla hintoja ja tyylejä kävelemättä kaupasta toiseen. Kyllä. Pidän siitä, että voin lukea muiden asiakkaiden arvosteluja päätöksenteossa. Arvostelut voivat todella antaa käsityksen tuotteiden laadusta, mikä on erittäin hyödyllistä. Varmasti. Oletko löytänyt viime aikoina hyviä verkkokauppoja, joita voisit suositella? Kyllä,
Löysin muutaman putiikin, jotka tarjoavat ainutlaatuisia tuotteita, joita ei tavallisista kaupoista löydy. Se kuulostaa jännittävältä. Etsin aina ainutlaatuisia esineitä, jotka antavat ilmeen. Tehdään suunnitelma selaamisesta yhdessä, voisi olla hauskaa jakaa löytöjämme. Oppitunti 18. Lentokentän ajoitus. Kyllä, aion saapua lentokentälle vähintään 2 tuntia ennen lentoani. On tärkeää varata riittävästi aikaa sisäänkirjautumiseen. Se kuulostaa viisaalta. Aikaisin saapuminen voi todella vähentää stressiä, varsinkin jos jonot ovat pitkät. Täsmälleen. Odotan mieluummin lentokentällä kuin kiirehdin ja riskin jäädä lennolle. Varmasti. Lisäksi voit rentoutua, napata välipalaa tai tehdä viime hetken ostoksia. Kyllä. Rakastan tutustua lentokentän kauppoihin, joskus heillä on ainutlaatuisia matkamuistoja. Se on totta. Se on mukava tapa aloittaa matka jollain pienellä erikoisella. Ja jos minulla on ylimääräistä aikaa, saatan löytää viihtyisän paikan lukea kirjaa tai katsella ihmisiä. Se kuulostaa ihanalta. Lentokentät voivat olla niin mielenkiintoisia paikkoja, jotka ovat täynnä erilaisia tarinoita. Täysin. Varmistetaan, että suunnittelemme molemmat etukäteen seuraavaa matkaamme välttääksemme viime hetken kaaoksen. Oppitunti 19. Kulinaarisia kokemuksia. Viimeksi kun olin Espanjassa, minulla oli aito espanjalainen paella, ja se oli unohtumaton kokemus. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina halunnut kokeilla aitoa paellaa. Olen kuullut, että se on täynnä makua. Se todella on. Sahramin, meren elävien ja mausteiden yhdistelmä oli makuelämys, jota en unohda. Nam. Rakastan sitä, kuinka ruoka voi kuljettaa sinut eri paikkoihin ja kulttuureihin pelkästään maistelemalla. Täsmälleen. Jokainen suupala kertoo tarinan alueesta ja sen kulinaarisista perinteistä. Olen täysin samaa mieltä. Mitä muita ruokia kokeilit siellä ollessasi? Nautin myös tapaksista. Ne olivat täydellisiä jakamiseen ja eri makujen kokeilemiseen. Se kuulostaa ihanalta. Tällaisten ruokien jakaminen tekee ateriasta sosiaalisemman ja hauskempaa. Kyllä. Se on loistava tapa kokea kulttuuria ja olla yhteydessä muihin ruoan ääressä. Oppitunti 20. Huoli turvallisuudesta. Olen lukenut, että alkoholia tai huumeita käyttävien kuljettajien onnettomuudet ovat olleet viime aikoina merkittävä huolenaihe. Kyllä, on hälyttävää, kuinka nämä ongelmat voivat johtaa vakaviin seurauksiin tiellä. Täsmälleen. On tärkeää, että jokainen ymmärtää riskit ja tekee vastuullisia valintoja. Täysin. Turvallisten ajotapojen edistäminen on välttämätöntä ihmishenkien suojelemiseksi. Viime aikoina jotkut ihmiset ovat syyttäneet kyydinjakopalveluita ongelman edistämisestä. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Se korostaa vastuullisuuden merkitystä kaikissa kuljetusmuodoissa. Kyllä. Sen varmistaminen, että sekä kuljettajat että matkustajat asettavat turvallisuuden etusijalle, tulisi olla etusijalla. Ehdottomasti. Jatkamme keskustelua tavoista, joilla voimme lisätä tietoisuutta näistä asioista yhteisössämme. Haluaisin sen. Yhdessä voimme edistää turvallisempia ajotottumuksia ja vaikuttaa asiaan. Oppitunti 20. Ajovinkkejä. Tiedätkö, kun aloitin ajamisen, huomasin, että harjoittelu suuressa avoimessa tilassa oli uskomattoman hyödyllistä.
Olen täysin samaa mieltä, koska vapaus nopeuttaa ja hidastaa ilman häiriötekijöitä todella auttaa rakentamaan luottamusta. Täsmälleen. Se on kuin tyhjä kangas, jossa voit kokeilla taitojasi. Ja nopeuden asteittainen säätäminen helpottaa auton reagoinnin ymmärtämistä, vai mitä? Täysin. Se on loistava tapa saada tuntumaa ajoneuvoon, varsinkin kun opettelet jarruttaa tasaisesti. Aivan, ja kun tunnet olosi mukavaksi, voit alkaa harjoitella edistyneempiä tekniikoita. Kuten sulautuminen liikenteeseen ja käännösten tarkka navigointi, jotka ovat tärkeitä turvallisen ajon kannalta. Ehdottomasti. Kyse on lihasmuistin rakentamisesta ensin turvallisessa ympäristössä. Ja sen jälkeen voit ajaa vilkkaampia teitä varmemmin, tietäen, että sinulla on perustaidot. Oppitunti 22. Sisäkasvit. Viime aikoina olen miettinyt sisäkasvien lisäämistä kotiini. Oi, kuulostaa upealta idealta. Onko sinulla mielessäsi erityisiä kasveja? Olen kuullut, että käärmekasvit ovat melko vähän huoltoa vaativia ja voivat puhdistaa ilmaa. Ne ovat todellakin. Lisäksi ne näyttävät upeilta missä tahansa huoneessa ja lisäävät ripauksen vihreää. Täsmälleen. Harkitsen myös pothoja, koska ne viihtyvät erilaisissa valaistusolosuhteissa. Se on fiksu valinta, varsinkin aloittelijoille. Ne ovat melko anteeksiantavia, jos unohdat kastella niitä silloin tällöin. Totta. Ja rakastan sitä, kuinka ne voivat kulkea alas hyllyltä tai roikkua koreissa. Ehdottomasti. Se luo niin kauniin estetiikan tilaan. Onko mielestäsi tarpeellista oppia kunkin kasvin oikeasta hoidosta? Oppitunti 23. Fitness Fun. Olen miettinyt, kuinka hauskan toiminnan harjoittaminen voi todella auttaa kasvattamaan voimaa ja kestävyyttä. Se on totta. On niin tärkeää löytää jotain nautittavaa, muuten se tuntuu työltä. Oikein. Oletko koskaan kokeillut tanssitunteja? Se on loistava tapa treenata samalla, kun pitää hauskaa. Kyllä. Rakastan tanssia, se tuntuu niin vapauttavalta ja on erinomainen kardiotreeni. Lisäksi se auttaa parantamaan koordinaatiota, mikä on lisäbonus. Täsmälleen. Ja se on loistava tapa tavata uusia ihmisiä samalla kun pysyt aktiivisena. Kuulin myös, että kalliokiipeily on upea koko kehon harjoitus. Oi, ehdottomasti on. Se haastaa sekä fyysisen voiman että henkisen keskittymisen. Se kuulostaa jännittävältä. Uskon, että eri toimintojen sekoittaminen voi pitää asiat tuoreena ja nautinnollisena. Oppitunti 24. Nähtävyydet. Aiotteko käydä jossain matkailukohteessa matkasi aikana? Ehdottomasti. Haluan nähdä Eiffeltornin, se on niin ikoninen maamerkki. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Oletko ajatellut mennä näköalatasanteelle? Kyllä, olen kuullut, että ylhäältä avautuvat näkymät ovat henkeä salpaavat, varsinkin auringonlaskun aikaan. On varmasti uskomatonta nähdä kaupungin valon yön tullessa. Voin vain kuvitella. Ottaisin mielelläni kuvia sieltä ylhäältä. Ja kun olet Pariisissa, sinun tulee ehdottomasti tutustua myös Louvreen. Täysin. Olen aina halunnut nähdä Mona Lisan henkilökohtaisesti.
On kiehtovaa ajatella kaikkea museon historiaa ja taidetta. Oppitunti 25. Kansalaisvastuu. Emme saa koskaan antaa tämän yhdistelmän painon vaarantaa vapauksiamme tai demokraattisia prosessejamme. Se on syvällinen pointti. On erittäin tärkeää pysyä valppaana oikeuksiemme suhteen. Kyllä, ja meidän on osallistuttava aktiivisesti yhteisöjemme toimintaan suojelaksemme näitä vapauksia. Täysin. Keskusteleminen ja kansalaisille tiedottaminen on elintärkeää. Ja muiden rohkaiseminen puhumaan voi luoda tietoisemman yhteiskunnan. Täsmälleen. Kyse on vuoropuhelun ja ymmärryksen kulttuurin edistämisestä. Luuletko, Se voi, että hyvässä tai sosiaalinen pahassa, media se on vaikuttaa tehokas asiaan? työkalu tietoisuuden levittämiseen. Oikein. Mutta on myös tärkeää tarkistaa saamamme tiedot. Oppitunti 26. Uravalinnat. Olen huolissani siitä, mitä ihmiset ajattelevat ammatinvalinnastani. Se on yleinen huolenaihe, mutta on tärkeää seurata sitä, mikä todella resonoi kanssasi. Tiedän, mutta joskus yhteiskunnalliset odotukset painostavat minua. On helppo tuntea niin, mutta onnellisuutesi tulee olla ensin. Täsmälleen. Olen ymmärtänyt, että intohimoni tavoitteleminen on enemmän tyydytystä kuin mukautuminen. Se on rohkea päätös. Oletko miettinyt, kuinka voit kertoa valinnastasi muille? Kyllä, luulen keskittyväni jakamaan innostukseni siitä, mitä teen. Se on hieno lähestymistapa. Intohimo voi olla tarttuvaa. Toivon, että osoittamalla omistautumistani muut ymmärtävät valintani paremmin. Oppitunti 27. Hotellin vastaanotto. Ei hätää, meillä on 24H-vastaanotto, joten voit kirjautua sisään milloin tahansa. Se on lohduttavaa. Mihin aikaan odotat saapuvasi? Minun pitäisi olla paikalla noin kello 22, mutta se voi vaihdella hieman. Se on hyvä. Arvostan joustavuutta. Tietenkin. Haluamme varmistaa, että vierailusi on mahdollisimman mukava. Ja onko sinulla suosituksia myöhäisillan ruokailuun lähistöllä? Kyllä, vain muutaman korttelin päässä on loistava ravintola, joka on avoinna koko yön. Täydellinen. Rakastan kokeilla paikallisia paikkoja, varsinkin pitkän matkan jälkeen. Se on loistava tapa sukeltaa paikalliseen kulttuuriin. Oppitunti 28. Kunnon saaminen. Hei, olen ollut viime aikoina vähän huonokuntoinen. Ymmärrän. On tärkeää jatkaa liikkumista ja pysyä aktiivisena. Täsmälleen. Olen miettinyt uuden treeniohjelman aloittamista. Se on hieno idea. Oletko miettinyt millaista liikuntaa pidät? Pidin ennen lenkkeilystä, mutta luulen, että tällä kertaa voisi kokeilla jotain muuta. Mitä jos liittyisit kuntoilutunnille? Se voi olla hauska tapa pysyä motivoituneena. Se kuulostaa houkuttelevalta. Olisi mukava tavata muita, joilla on samanlaisia tavoitteita. Lisäksi ryhmän energia voi todella saada sinut tekemään parhaasi. Taidan tutkia joitain paikallisia kursseja ja katsoa, mikä sopii aikatauluuni. Oppitunti 29. Luova kaunokirjallisuus. Tarinassa keksittiin kuitenkin monia hahmoja ja tapahtumia.
Se on totta. On kiehtovaa, kuinka kirjoittajat voivat luoda kokonaisia maailmoja mielikuvituksensa avulla. Kyllä, ja jopa kuvitteelliset elementit voivat heijastaa tosielämän kokemuksia ja tunteita. Täsmälleen. Se lisää tarinaan syvyyttä ja suhteellisuutta. Minusta on uskomatonta, kuinka tarina voi herättää todellisia tunteita, vaikka se ei olisikaan totta. Se on osoitus tarinankerronnan voimasta ja sen vaikutuksesta elämäämme. Ja joskus kuvitteelliset tarinat voivat opettaa meille arvokkaita opetuksia. Täysin. Ne voivat innostaa meitä ajattelemaan eri tavalla ja näkemään uusia näkökulmia. Se on kirjallisuuden kauneus, se yhdistää meidät kokemuksiimme, jotka eivät ole omiamme. Oppitunti 30. Haasteiden voittaminen. Kun Samuel oli 11-vuotias, hänen isänsä kuoli ja hän alkoi työskennellä auttaakseen perhettään. Sen on täytynyt olla niin vaikea siirtymä hänelle niin nuorena. Se todella oli. Aikuisten velvollisuuksien ottaminen voi olla lapselle ylivoimaista. Kyllä, mutta se voi myös edistää joustavuutta ja vahvaa työmoraalia. Täsmälleen. On vaikuttavaa, kuinka haasteet voivat muokata ihmisen luonnetta. Ja tämä kokemus todennäköisesti opetti hänelle arvokkaita elämäntaitoja varhain. Oikein. On hämmästyttävää, kuinka vastoinkäymiset voivat johtaa kasvuun ja päättäväisyyteen. Ihmettelen, kuinka hänen varhaiset kokemuksensa vaikuttivat hänen tuleviin päätöksiinsä. On todennäköistä, että he antoivat hänelle ainutlaatuisen näkökulman elämän haasteisiin.